Kuulkaas pojat tätä. Ei saat. Vittu, miten sä tuon teet? Mistä nää rommut kuuluu? Mulla on mopo. Vittu, sulla paukkuu pakaa. Vittu, että pojalla paukkuu. Hei, mulle tuo mopo. Mopo! Puro mopo! On hieno. Mopo! No nää se. Puro mopo! No. Päivällä ajelen pitkin koia, illalla katselen mojen kuvia. Ei vois vähempää kiinnostaa, kun tänne perässä ilostaa. Anna startaten! Mulla on mopo. Sulla on mopo, mutta mummulla on pyörä. Mulla on mopo. Sulla on mopo, mutta mummulla on edelleen pyörä. Mullahan mopossa vauhtiviivat, laitan käymään illalla hiivat. Mopossa on dieseltankki, sillä mä ajelen spermapankkiin. Illalla ajelema grillille ja sieltä tilaan nakkisämpylän. Tarkalla silmällä mopoani tutkin, mistä mahtaa löytyä kytkin. Mopolla päristelen kyttiä pakkoon, vaikka ne enkä sun perse vakko. Poliisit menee kohta lakkoon, koska ne joutuu mua aina kattoon. Kyllä se käy nätisti tuo. Kyllä, tässä on kyllä tyyliä. Mulla on mopo, mutta mummun pyörä myytiin. Vittu, poika jaksa kaasutella vaan ruoska. Ei tää mikään ruoska oo, tää on Tunturi Tiger. Hä? Tunturi Tiger! Mie mulle tuossa Tunturi Tiger! Tää Tunturi Tiger ei oo mitään. Not sell. Fuck you, man! Siis tää on todellakin toimiva biisi, ei niinku. Todellakin.